Me tultiin nyt Krabin Night Markettiin Aanangissa ja ihan ekana mä menen hakemaan jäätelön. Ja sit mä vähän näytän miltä tää niin näyttää tää Night Market. Oli pakko heti pysähtyä. Löydettiin tämmönen Rollsin jäätelökiska. Ja tässä on tää lista. Tässä on näin mitä kaikkea tässä on. Ja totta kai mä otin Oreon. Sitten maistetaan Oreo-jäätelö. Tää on itse asiassa parempaa kuin Vietnamissa. Onko? Oh, toimii. Me tultiin sittenkin itse asiassa ampuu ekana ja nyt me ammutaan noita. Ai! Oho, double shot! Haluatko nähdä yhden käden ammunnan? Ohohoi! Okei, no niin, päästään vähän ampuun. Ei, suoraan tuohon rautaan. Oi! Tää on aika hauskaa. Oi! Mä voitin palkinnon. Me saatiin palkinnot. Me voitettiin. Ja nyt mä näytän mitä me haetaan. Näistä saa nyt valita minkä haluu. Ja mä otan tän. Palkinnot. Voitettiin hemo. Ja jäätiin voitolle. Juliaisten mangoja. Onko hyvä? Siis tää on tämmönen niinku iso tietysti tori, missä on niinku oikeastaan ihan kaikkea. No mä kuvailin teille tossa äsken, täällä on niinku alligaattori, täällä on kaikki tikkui, täällä on niinku perusruokaa, sit täällä on jälkkäreitä, hedelmiä, tosi paljon kaikkea. Tää on aika magea paikka. Ja sit täällä on silleen vielä vähän astetta halvempaa ehkä mitä tossa niinku rantakatujen noiden niinku lähellä on. Tai on halvempaa. Mut kyllä mä suosittelen käymään, jos ootte niinku Aanangissa, niin täällä Night Marketilla. Minä, Julia ja Pate ja Emppu, me ollaan nyt menossa kattoo paikallista Mai Thaita. Mä näytän teille nyt vähän miltä tää näyttää. Mä oon kerran käynyt kattoo aikaisemmin yhtiön toisten kavereiden kanssa, jotka oli tää. Ja mä voin sanoa, että tää on ihan sairaan siistiä ja varsinkin itse paikan päällä. Ja tää on ihan sikamakea juttu. Sinne meni vyö. Siniseen kulmaan. Kaikki 4 matsia on mennyt siniseen kulmaan tänään. Sininen kulma on tänään voittava. Juuri saavuttiin Mai Tai-areenalta kotiin ja voin sanoa, että on toi niinku siistiä ja aika raakaa nähdä silleen samaan aikaan. Mut tosi arvostettava laji, toi on kyllä niinku todella rankkaa liven, kun sä katot, sit sä kuulet kun ne jalat teistä osuu kun ruoska toiseen jalkaan. Ja on se aika niinku raaka. Mut tosi kyllä niinku magea myös nähdä, varsinkin niinku täällä itse paikan päällä, se on jotenkin vielä ekstra. Mä oon nyt käynyt kattoo siis 2 kertaa, viimeksi mä en saanut Juliaa mukaan, mut nyt mä sain ja Juliakin tykkäs. Vai mitä? Julia? Tykkäsitkö Mai Thaista? Ihan okei kulma. Mutta joo. Ja siis pakko sanoa, en sano videolle, mutta viimeinen matsi, lopetus, loppu kierpotku päähän ja loppu siihen. Se oli niinku kaunis lopetus ja ei onneksi käynyt myöskään vastustajalle mitään, mutta oli hieno lopetus matsille. Ja mä koitan näyttää teille täältä tämmösiä peruskivoja juttuja, mitä täällä Krabilla voi tehdä. Just esimerkiksi toi Night Marketti, sit toi Mai Tai, me tullaan menneen vielä Pipin saarille. Me käytiin siellä jo kerran, mutta me käytiin silloin silleen tosi nopeasti ja me vähän missattiin ehkä joitain juttuja, mitä siellä kai on, niin me käydään sen nopean tekee. Ja sit me käytiin siellä elefanttijutus jo, mutta sit mä tein TikTokin, niin se voi käydä kattoo. Tuohon tulee TikTokki. Ja sitten täällä on semmonen kuin ATV-ajelu, eli silleen niinku mönkkäreillä metsässä, niin siitä mä kuvaan ehdottomasti myös sit, kun me mennään sinne. Ja sitten täällä on kaikkea muutakin tekemistä, mutta ne on tommosia kivoja juttuja, mitä voi tehdä. Mutta joo, oli kyllä aika magea. Hei, siis mä en oo voinut kuvata nyt viimeiseen johonkin 3-4 päivää, koska siis mehän ollaan Julian kanssa oltu kipeänä molemmat. Ja mä olin ihan sairaassa influenssassa ja sit Julia sai sen jälkeen. Ja sit mulla oli vielä niinku mahatauti samaan aikaan. Eli mä joudun mennä niinku sairaalaan, koska mä en pystynyt syödä. Sit mä sain niinku tipaa ja kaikkea tämmöstä. Niin nyt ollaan niinku terveitä vihdoin. Ja nyt me tultiin just syömään. Mä olin niinku eilen jo silleen parempi ja Juliakin oli eilen, mutta tänään me ollaan silleen täysterveitä kaikki. Ja nyt on niinku joulukuun 7. päivä. Ja tää alkoi joulukuun 2. päivä eli mun synttäreinä. Niin nyt ollaan pikkuhiljaa
terveydyt. Me tultiin syömään tämmöiseen paikkaan, kattokaa. Me tultiin syömään tämmöiseen paikkaan. Me ollaan käyty tässä, olisiko me käyty kerran aikaisemmin ja mä sain silloin tässä semmoisen hyvän, koska tietysti kun sä oot täällä pitkään, niin sun ei tee mieli tehdä sitä aina sitä samaa ruokaa, niin kuin fried rice chickenia ja tommosta. Kun siinä on semmoinen tietty maku, niin mä löysin täältä semmoisen hyvän ruoan, missä oli aika pitkälti vaan niinku riisiä, kanaa, kastiket. Semmosta tosi, ja mä näytän teille kun se tulee, mutta me nyt tilataan ne ja näin. Ja semmoista, että periaatteessa updateina niin ollaan oltu kipeinä tässä aika pahastikin 3-4 päivää ja nyt ollaan niinku pikkuhiljaa terveet, tai ollaan terveitä. Ensimmäinen YouTube-video tuli, onko se eilen vai edellispäivänä? Eilen mä julkaisin se. Ja siinä oli, jos katoitte, mä en tiedä, niin siinä on tosi paljon just semmoista, missä mä vaan höpötin ja mä en hirveästi kuvaillut maisemia, koska se myös oli just sitä aikaa, kun me ei oikein tehty, koska me oltiin siinä Vietnamissa, niin siellä me ei oikein tehty mitään. Ja sit se video loppui aika nopea, kun me tultiin tänne Krabille. Mutta niin joku oli kommentoinut just, että voisi kuvaa niin kaikkea mitä teette silleen niin näyttää sen, niin ei hätää, niitä on tulossa nyt. Ja itse asiassa se yöbussi, mun piti silloin kuvata se, mun kamera oli siellä bussin ruumassa, niin mä en pystynyt kuvaamaan sitä, mä oikeesti unohdin se sinne. Mut joo, ja me nyt syödään ja me lähdetään varmaan ehkä kattoo Tulishow kokonaan, jos me ei ole nähty sitä silleen, me nähtiin sitä silleen hetki, niin me mennään kattoo silleen kokonaan. Mut mä kuvaan teille vielä ton ruuan, kun se tulee. No niin, ja ruuat ovat saapuneet, kattokaas. Ja ruuat näyttää täältä. Tää on aika perus kanariisi, mutta tässä on tosi paljon kanaa. Ja sit riisit, ja Julia otti saman, mut se otti vaan mikä tää on? Pineapple juice. Ja joo, me aletaan nyt syömään ja sit me lähdetään varmaan kattoo Tulishow. Katsotaan. The next day. Nyt ollaan matkalla kohti Pipin saarta. Mentiin just päivä eteenpäin ja nyt ollaan saavuttu aamuferille, joka lähtee täällä paikalliseen aikaan 9:30 aamulla. Ja mä voin näyttää teille millainen tää on. Tää on niinku tämmönen iso laiva vaan, missä on niinku iso tämmönen nurtsi. Tässä kestää suunnilleen sen pari tuntia, että tää on Pipillä. Mitä tää maksoi? Tää maksoi jonkun tää oli joku 30 naama. Sinne pääsee myös speedboatilla tai tailaway boatilla, mutta tää on kai niinku se chillein tapa matkustaa. Me ollaan itse asiassa Julian kanssa kerran käyty jo siellä Pipillä tämän reissun aikana, mutta me ei silloin kerätty nähdä sitä yhtä semmoista taksiajelua, mikä me halutaan nähdä, niin nyt me mennään tekemään se myös. Se on just mitä kaikki näkee Pipillä, tai kaikki menee kattoon. Mutta mä palaan asiaan, nyt me syödään aamupala eka. Nyt ollaan saavuttu Pipille ja löydettiin meille kuljettaja, joka vie meidät Viking Cavelle. Mä näytän teille itse asiassa tästä. Me ollaan nyt täällä. Ja me löydettiin kuljettaja, joka vie meidät tänne. Me mennään tonne Viking Cavelle, sitten me mennään täälle pyörii, sitten me mennään tähän eteen, mutta me ei haluttu mennä tonne, niin me vaan pyörähdetään tässä, sitten me mennään vielä tohon. Ja me snorklataan niinku tuolla ja tuolla. Mä voin näyttää teille nopeammin, tää näyttää. Tässä on meidän boatti. Tässä on meikä. Se on tämmönen niinku, täällä on kaikkia kukkasia ja kaikkea. Ja siis tosiaan, nyt lähdetään. Ja katsokaa tätä merivettä. Näkee ihan kokonaan niinku pohjainen sakeas. Ja täältä näyttää meidän boatti. Saavuttiin just tänne, missä kaikki on TikTokia kuvaamassa. Mä voin näyttää teille, miltä tää vähän näyttää. Ja me ollaan silleen ainoat täällä. Että täällä ei hirveästi ole ketään muuta tänään päässyt mestoille. Niin kuin näette. Tää on se kuuluisa laguuni, mitä kaikkien haluaa nähdä täällä. Mutta tää on tämmönen. Onhan tää niinku kaunis paikka, mutta täällä on taas niinku turismia sit taas todella paljon. Täällä on todella paljon muitakin ihmisiä. Mutta on tää silleen ihan näkemisen arvoinen. Onhan tää niinku hieno. Todella kirkasta vettä. Näkee pohjaa ja tää niinku makee. Saa mennä uimaan ja mä hyppään nyt veteen. Vaihdettiin paikkaa ja nyt me ollaan tässä tää Maya Beach vai mikä tää on, mutta tää on tässä niinku Pipin lähettyvillä. Kyllä tää on niinku aika makeamasta. Täällä on silleen, olisiko täällä nyt lämpöä joku 32, 31 ja UV joku 7, 6, 8 ehkä. Elikkä nyt me pysähyttiin snorklaamaan ja mä en tiedä näkyyks tässä nyt. Äsken tässä oli hirveä parvi kaloja, mutta täällä on todella paljon kaloja tässä alapuolella ja varsinkin tässä veneen alla, mutta nyt tuolta tulee. Kattokaa paljon täällä on näitä. Mä en tiedä näette sitä, kattokaa. Nyt ollaan saavuttu takas Pipin kauniiseen maisemaan ja nyt meillä lähtee ferry
mehän ollaan siis aika sille aikataulussa, koska me lähtee tää lautta 15.30 ja me saavuttiin nyt ja kello on nyt 15.20 jotain. Niin silleen vähän alle 10 minaa jäi, mutta täydellisesti ajoitettu. Mut ihan silleen vinkki viitonen, jos joku teistä on tulossa Pipille tai miettinyt tai haluaa tulla, niin mä suosittelen tulee tänne yöksi, niin kuin 1 päiväksi, koska toi ferry ja speedboat, niin täällä ei oikein kerkeä tehdä näitä asioita, mitä silleen haluaisi tehdä tai mitä kaikkea täällä on nähtävää. Niin suosittelen silleen 1 yön reissuun. On tää kyllä niinku kaunis paikka. Ja näin me rantaudutaan kohti Aonangia. Nyt ollaan tultu takas Pipiltä ja tää feri oli itse asiassa aika nopea nyt tälleen takas tullessa, koska tää lähti 15.30 tasan ja tää tuli puoli tuntia ajoissa. Täällä pitäisi kestää 2 tuntia, eli me oltais oltu vasta niinku 5:30, niin me ollaan nyt jo 5 takas. Mut se on ihan kiva, jos me mennään nyt syömään, mutta tämmönen oli tää Pipi reissu. Ja jos sä katsoit videon tähän asti, niin kiva ja muista tilata kanava ja tykätä videosta. Ja kommentoi mitä te haluatte nähdä täältä, koska täällä on aika paljon kaikkea tekemistä ja mä en oo kaikkea vielä kuvannut tai mitään, niin silleen. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta.